Hei! Tämä on tamkinkieliset uutiset. Minun nimeni on Emilia Leppänen ja opiskelen itsekin täällä Tamkissa liiketaloutta. Tämän videon aiheena on kehittyvä opettajuus. No, mitä ihmettä se tarkoittaa? Otetaan selvää! Catering Studio. Aito oppimisympäristö, missä tehdään ihan liiketoimintaa ja se jos mikä on niin kuin omiaan sitten opettamaan opiskelijoillekin ihan niitä todellisia työelämän taitoja. Me ollaan kaikki opiskelijatiimin kanssa samalla viivalla ja joku tietää jostain asiasta vähän enemmän, joku toinen toisesta asiasta ja yhdessä tehdään näitä tavoitteen mukaisia asioita. Yhdessä tekemisen meininki, niin se on ehkä semmoinen tärkeä juttu, minkä kautta sitten saadaan niin kuin todella hyviä oppimistuloksiakin aikaan. Kokonaisvaltaista rakentamista. Rakennusarkkitehtiopiskelijat on suunnitellut viime keväänä päiväkodit ja nyt tässä oppimisympäristössä talotekniikan opiskelijat suunnittelee samaan päiväkotiin taloteknisiä järjestelmiä. Kohteet eivät ole opettajallekaan tuttuja entuudestaan, joten opettaja joutuu enemmän konsultoimaan sen sijaan, että olisi valmiita vastauksia tarjolla. Nämä samat asiat, jotka tosielämän rakennushankkeissa tulee vastaan, niin on tullut myöskin tässä meidän suunnitteluhankkeessa, eli tiedonsiirron ja aikataulujen ja tällaisten asioiden huomioiminen niin on ollut hyvin tärkeää. Taitokeskus. He pääsevät aidon tuntuisessa tilanteessa tekemään oikeita asioita, sellaisia, mitä sitten käytännön hoitotyössä heidän täytyy tehdä. Mielenkiintoisia aikoja eletään nyt kun täällä on uudet tilat ja kolme organisaatiota, jotka näitä tiloja käyttää. Toivotaan, että päästäisiin yhä enemmän moniammatillisiin tiimeihin ja opiskelemaan niin, että kaikki hoitajat ovat hoitajia, lääkärit ovat lääkäreitä ja päästään mahdollisimman todentuntuisiin tilanteisiin. Kielikylpy. Sosionomiopiskelijat toteuttivat yhteistyössä kielikylpylä-projektin kahdessa ylöjärveläispäiväkodissa, jossa liikunnallisen toimintatuokion avulla opetettiin lapsille englanninkielisiä sanoja, esimerkiksi värejä ja eläimiä, ja hyödynnettiin samalla erilaisia digitaalisia välineitä. Opiskelijat ovat keskenään sopineet esimerkiksi työnjaosta ja toiminnastaan, miten he tämän toteuttavat, ja ovat olleet yhteydessä sinne työelämän edustajiin tänne päiväkotiin, ja myös esimerkiksi hyväksyttäneet kaikki suunnitelmat siellä, ja opettajia on tiedotettu asioista. Kykylaakso. Me tehdään niin kuin ihan, simuloidaan oikein yrityksen toimintoja siinä. Ihan täysin kaikki samat asiat, mitä oikeassa yrityksessä tehtäisiin. Me tehdään ne vaan tuossa meidän oppimisyrityksessä, mutta siellä ei sitten vaan niin kuin, oikea raha tai oikea tavara ei liiku. Mutta ihan kaikki täsmälleen samat toiminnot tehdään kuin oikeassa yrityksessä tehtäisiin. Liiketoiminta liiketalousalana sisältää tietyt palapelin palaset. Niin opiskelija hahmottaa sen paremmin, että mitä se tarkoittaa kokonaisuudessaan. Miten ne palat toimii yhteen. Tuetaan, ohjataan ja oivallutetaan oikeaan suuntaan. Eli me ollaan mukana siinä työelämävalmiuksien kehittämisen oppimisessa. Sparrataan yksilöä ja ryhmää eteenpäin. Tässä siis pikakatsaus kehittyvästä opettajuudesta Tamkissa. Näiden esimerkkien lisäksi täällä tapahtuu myös paljon muuta oppimista ja opettajuutta kehittävää toimintaa. Lisätietoa saat Tamkin nettisivuilta www.tamk.fi. Kyllä täällä Tamkissa kelpaa opiskella ja olla töissä. Se on moro!